Siunattua joulupäivää sinulle. Tänään haluan joulupäivän kunniaksi puhua sellaisesta hyvin jouluisesta aiheesta. Ja olen otsikoinut tämän puheeni, keneen jouluevankeliumin väestä sinä samaistut? Jeesuksessa toisen maailman kosketus tuli Betlehemiin. Nyt sama Jeesus haluaa koskettaa meidän elämäämme, järkeämme ja tunteitammekin. Jouluevankeliumin kertomus Jeesuksen syntymästä koskettaa ihan tätä elämää, jossa me tänä päivänä elämme. Viime kädessä siinä on kyse sellaisesta Jumalan toiminnasta, jota ihminen ei aina voi selittää. Eikä loppuun asti ehkä koskaan täällä maan päällä. Tärkeää on, että kertomus saa elää ihmisen omassa mielen maailmassa ja vaikuttaa koko painollaan. Se, millä tavalla ja miten Jumala koskettaa elämää, ei ole selittämisen, vaan pikemminkin ihmettelemisen asia. Ihmettelemistä jouluevankeliumissa kyllä puhutaankin. Jumala ei ole kaukana. Tämä tietoisuus on aikamoinen ja tämän elämän arvon julistus. Että tämän keskelle, missä me nyt elämme, ja tämmöiseksi Jumala katsoo asiakseen tulla. Jouluevankeliumin äärellä olen jäänyt hämmästelemään myös sitä, että Jumala suostuu avuttomuuteen ja voimattomuuteen ja tarvitsee ihmisiä ympärilleen pitämään huolta. Aika usein itseni olen löytänyt myös tuntemasta avuttomuutta, mutta mua rohkaisee, että jopa Jeesus suostui tänne kokemaan kaikkia niitä tunteita, mitä minä ja sinä tunnemme. Ehkä elämäsi ongelmien keskellä mietit, että Jumala ei ole kiinnostunut sinusta ja sinun asioistasi. Juuri sinulle Jeesus haluaa sanoa, että se ajatus ei tule hänen sydämeltä, se on valhe. Jumala oikein etsii sinua. Hän etsii, kenet hän voisi löytää, ketä hän voisi rakastaa, auttaa ja vapauttaa. Hän myös sinua varten on tullut tänne. Kun luen seuraavaksi jouluevankeliumin, niin mieti, keneen siinä mainittuun henkilöön sinä samaistut. Kenen elämä ja kokemukset puhuttelevat ja koskettavat sinua eniten, kun peilaat niitä elämääsi. Kuka siellä olevista on sellainen, jonka hahmossa itsekin uskaltaisit kumartua Jeesusta koskettamaan? Luen nyt jouluevankeliumin Luukkaan evankeliumin 2. luvusta, jakeesta 1, jakeeseen 20, Raamattu kansalle käännöksestä. Niinä päivinä keisari Augustus antoi käskyn, että koko valtakunta oli pantava verolle. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kviriniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, koska hän oli Daavidin huonetta ja sukua. Verollepanoa varten kihlattunsa Marian kanssa, joka oli raskaana. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majatalossa. Sillä seudulla oli paimenia, kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. He pelästyivät suunnattomasti, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikelle kansalle.
Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa. Kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Kun enkelit olivat menneet heidän luotaan taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. He menivät kiiruusti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähtyään he ilmoittivat sen sanan, joka heille oli tästä lapsesta puhuttu. Kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat mieleensä ja mietti niitä sydämessään. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Joku meistä varmasti samaistuu jouluevankeliumissa Jeesuksen äitiin Mariaan. Naisille, jotka ovat kokeneet synnyttämisen ilon ja vaivan, voi Maria olla se kaikkein tutuin hahmo. Naiselle, joka itsekin tietää ja muistaa, minkälaista epävarmuutta ja arkuutta äitinä olemiseen mahdollisesti liittyi ensimmäisen lapsen synnyttämisen yhteydessä, on ehkä helppo samaistua Mariaan. Maria voi olla naiseutensa tähden naisille ylipäätään helpoin samaistumisen kohde, koska kaikki muut siellä seimen ympärillä näyttävät olevan miehistä porukkaa. Mutta on varmaan miehiäkin, joita Maria puhuttelee eniten. Maria oli ajatteleva ihminen. Hän tutkiskeli kaikkea kokemaansa ja näkemäänsä itsekseen, kaikessa rauhassa ja hiljaisuudessa. Hän oli keskellä ihmeellisiä tapahtumia, joissa ei aina tiennyt, miten tästä tulee selviämään, miten tässä tulee käymään. Mekin elämme sellaisia aikoja, että ihmettelemistä varmasti riittää. Mutta Maria luotti siihen Jumalaan, joka hänelle ilmestyi. Hän antoi elämänsä suuremman käyttöön ja palvelukseen. Siinä hän seimen äärellä katselee lastaan ja miettii, kuka tuo lapsi oikein on. Toisista Maria saattaa tuntua etäiseltä varmasti sen tähden, että hänet on kuvattu niin pyhänä ja viattomana. Hänen tavallisen syntiseksi itsensä tuntevan voi olla vaikea samaistua. Haluan sanoa sinulle, joka koet oman syntisyytesi, että sinua varten Jeesus on tullut. Minua varten Jeesus on tullut. Tänäänkin on mahdollista antaa elämä Jeesukselle ja varmistaa näin taivaspaikka kuoleman jälkeen. Asia on hyvin yksinkertainen. Pyydät syntejäsi anteeksi ja Jeesusta elämäsi Herraksi, niin kuin Johanneksen evankeliumin 3. luku ja 16 sanoo. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Vau! Mikä tulevaisuus? Ehkä sinun on helpompi samaistua paimeniin. He edustavat tavallista, konstailematonta ihmistä. He tekevät tämän päivän kieltä käyttääksemme vuorotyötä ja joutuvat siksi usein valvomaan öitänsä. He olivat kaukana kotoansa ja sieltä kodin ihanasta lämmöstä. Jatkuva valvominen väsytti heitä. Eikä heidän työtään oikein kukaan osannut tai halunnutkaan arvostaa. Ajattele, he kuitenkin saivat armon
olla todistamassa tätä pyhää tapahtumaa. Se ikään kuin alleviivasi sitä, että Jeesus on syntynyt vapahtajaksi meille ihan tavallisille ihmisille, arkisten ongelmiemme keskelle. Jeesus ei ole vain hurskaitten oppineiden, raamattua hyvin lukeneiden vapahtaja. Hän on erityisesti syntisten vapahtaja. Omassa työssäni ihan säännöllisesti saan nähdä ja omassa elämässäni olen niin monta kertaa saanut nähdä, että Jeesus on vapahtaja. Raamattu lupaa sananlaskut 28 jae 13. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, saa armon. Joulukertomuksessa tapaamme myös enkeleitä. No, ensimmäisenä voi tulla mieleen, että no miten nyt enkeleihin voisi samaistua. Useimmat enkelit on kuitenkin näkymättömiä. Ehkäpä löytyy niitäkin. Ehkä sinä olet yksi heistä, joka olisi mielellään paikalla, mutta näkymättömänä. Niin kukaan ulkopuolinen ei häiritsisi itseä, eikä itse olisi häiriöksi kenellekään. Saisi olla kahdestaan Jeesuksen kanssa. Joulun yksi ydin on mielestäni siinä, että se on henkilökohtainen. Se tuli esille enkelin sanoissa, teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra, kuten luimme Luukkaan evankeliumin toisesta luvusta jakeesta 11. Jumala ei tullut kertomaan vain sitä, että hän on olemassa. Hän tuli poistamaan pelkomme, parantamaan haavamme, särkemään kahleemme, rakentamaan sillan kuolemasta elämään. Nämä ei ole jotain hienoja sanoja, vaan mä katselen näitä itse, on katsellut omassa elämässä ja säännöllisesti niiden ihmisten elämässä, joiden rinnalla oman työni puolesta saan olla. Tämä on tänä päivänä totta. Jeesus ei jäänyt sinne jouluevankeliumin tapahtumiin seimeen, vaan hän nousi kuolleista. Kolmantena päivänä hän elää tänä päivänä. Hän on vapahtaja tänäänkin. Sinä, joka mieluummin katselet elämää ryhmän ulkopuolelta, ehkä tunnet ulkopuolisuuden tunnetta, olet Jumalalle arvokas. Hän haluaa tehdä sinut näkyväksi, arvostamaan itseäsi ja kokemaan olosi turvalliseksi toisten ihmistenkin aikana. Joskus siihen tarvitaan myös ihmisten apua. Ollaan avoimia ottamaan vastaan Jeesuksen avun lisäksi ihmisten apu. Jeesus tuli maailmaan ja haluaa olla meidän kanssamme, koska hän rakastaa meitä. Enkeli sanoi Marialle, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 4 ja 9 sanotaan jotain todella syvää ja rohkaisevaa. Siinä on Jumalan rakkaus. Ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Jouluevankeliumista löydämme enkeleiden lisäksi muitakin arvovieraita. Heitä oli idän tietäjät ja kuninkaat. Tietäjät ei ehkä ole läheisiä kuninkuutensa tai ehkä ei oppineisuutensakaan tähden. He tuntuvat monista läheisiltä siksi, koska he olivat etsijöitä ja epäilijöitä, jotka etsivät suuntaa elämässään. Heidät tähti toi Betlehemiin. Sieltä he löysivät rauhan ja vastauksen elämän kysymykseensä. Joskus luin jostakin, että entä jos nuo jouluevankeliumissa mainitut viisaat miehet olisivatkin olleet viisaita naisia. Vastaukseksi annettiin, että he olisivat tulleet ajoissa, valmistaneet jouluruuat, siivonneet tallin, auttaneet synnyttämisessä ja tuoneet käytännöllisiä lahjoja.
No, Raamattuhan ei tästä mitään kerro. Ja kunnioitamme yhtä lailla miehiä, mutta tällainen vähän hauskasti joku oli miettinyt tätä asiaa. Raamattu ei siis mainitse, kuinka monta Itämaan tietäjää siellä edes oli. Jos mennään hetkeksi seimen ääreen. Tuntuuko majatalon isäntä sinusta henkilöltä, johon on helppo samaistua? Hän sanoi, täällä ei ole tilaa. Hän ei sanonut sitä ilkeyttään. Liikkeellä oli paljon muutakin väkeä, joka oli tullut kirjoittautumaan veroluetteloon. Majatalon isäntä ei jättänyt heitä kuitenkaan heitteille, vaan ohjasi heidät suojaan ja lämpimään eläimille tarkoitettuun onkaloon. Ajattelen, että Raamatun alkukertomuksen tavoin jouluevankeliumiin tiivistyy hyvin suuria asioita. Kertomuksessa ei ole mitään ylimääräistä. Siinä ei esiinny mitään sattumalta. Kaikella kerrotulla on tarkka paikkansa ja merkityksensä. Olen miettinyt, miksi Jeesus syntyi seimeen eli eläinten syöttökaukaloon. Kun ihmisen lankeemus paratiisissa liittyy syömiseen, myös pelastusyhteys Jumalaan toteutuu uudestaan syömisen kautta. Se alkaa eläimen syöttökaukalosta, jatkuu siinä, kun Jeesus sanoi itse olevansa elämän leipä. Jeesus asettaa ehtoollisen, jossa leivän ja viinin kautta syömme ja juomme hänen ruumiinsa ja verensä. Siinä saamme olla yhteydessä häneen. Jeesus on tullut maailmaan myös sinun maailmaasi ravinnoksi iankaikkisen elämän nälkääsi. Johanneksen evankeliumin 6. luku, jae 35. Jeesus sanoi, minä olen elämän leipä, sille joka tulee minun luokseni ei koskaan tule nälkä, ja sille joka uskoo minuun ei koskaan tule jano. Leipä tyydyttää ruumiin nälän ja auttaa pitämään yllä ruumiillista elämää, mutta vain oikeanlainen suhde Jeesukseen voi tyydyttää hengellisen nälän ja pitää yllä hengellistä elämää. Ei siis ihme, että Jeesus kutsuu itseään elämän leiväksi. Leipä pitää syödä, jotta siitä saa ravinnon. Samoin meidän pitää kutsua Jeesus mukaan jokapäiväiseen elämäämme, jotta uskon elämämme pysyy yllä. En tiedä, samaistutko Joosefiin jouluevankeliumin hahmoista. Joosef on jollakin tavalla jäänyt ulkopuoliseksi kaikesta. Lapsi ei ole hänen, mutta kun lapsi syntyy, väkeä tulee maailman ääristä enkeleitä myöten palvomaan. Olen miettinyt, että mitenköhän Joosef voi yhtyä tähän iloon ja hässäkkään lapsen ympärille. Ehkä sinunkin on joskus vaikea samaistua perheenjäsentesi tapaan rakastaa ja palvoa Jeesusta. Saatat olla sivusta seuraajana, ulkopuolisena. Ehkä jonkun on helppo samaistua tallin eläimiin, varsinkin aasiin. Paikalla olet ihmiset tuntuvat liian etäisiltä, mutta eläimissä, joiden ei tarvinnut ajatella hienoja teologisia asioita, niiden kavioissa oli helppo lähestyä seimeä. Aasina voisi hönkiä lämmintä ilmaa seimen ylle, tarvitsematta puristaa itsestään esille mitään. Voisi olla täydellisesti oma itsensä, niin kuin eläimet aina ovat. Ajattelisin, että seimen ympärillä on käynyt näin vertauskuvallisesti ajatellen vilskettä tämänkin joulun aikana. Meillä on kaipaus koskettaa Jeesusta. Jokaisella tulijalla on jokin haava sisimmässään. Jokaisella on armon ikävä. Löydän itseni
kun luen jouluevankeliumia ja mietin koko mun elämääni tätä 48 vuotta ja puolta vuotta, löydän vähän jokaisesta kohtaa ajoittain on elämässä ollut tilanteita. Että on ollut helppo samaistua näihin. Monien kipeiden vaiheiden jälkeen tänään haluan sanoa Marian tavoin, Jeesus, tapahtukoon, Jumala, tapahtukoon minulle niin kuin sinä tahdot. Oli päivä, kun kamppailin, uskallanko sanoa tämän lauseen. Mutta tänään se tuntuu paljon luonnikkaammalta. Seimen luona kohdataan Jumalan pyhyys, joka muuttaa meitä, hoitaa, vapauttaa. Siksi nuo enkelin sanat ovat meille niin tarpeelliset. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Tulemalla ihmiseksi Jeesus teki Jumalasta lähestyttävämmän ja ymmärrettävämmän. Jeesus on yhtä aikaa 100-prosenttinen Jumala ja 100-prosenttinen ihminen. Johanneksen evankeliumi luku 1 ja 14. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me katselimme hänen kirkkauttaan, sellaista kirkkautta kuin ainut syntyisellä pojalla on isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Mikä ihana yhdistelmä, armo ja totuus. Voi miten ihanaa on olla sellaisen ihmisenkin lähellä, joka on täynnä armoa ja totuutta. Me kukaan emme siihen täysin kykene, mutta Jeesus on sellainen. Juhlimme joulua. Tämä mahdollistui, koska Jeesus syntyi Betlehemissä. Siinä on jouluihme, että rakkaus murtautui maailmaan. Ja tämä rakkaus on yhä keskuudessamme. Keneen jouluevankeliumin väestä sinä samaistut? Mitä Jeesus merkitsee sinulle tänään? Tunnetko henkilökohtaisesti rakkauden? Tunnetko Jeesuksen vapahtajana? Näihin kysymyksiin lopetan tämän puheeni ja voidaan yhdessä vielä rukoilla tässä joulupäivän iloksi ja vahvistukseksi ja rohkaisuksi Jeesusta, joka on siellä, missä sinä tällä hetkellä katsot tätä puhetta. Kiitos Jeesus, että minä saan siunata ystävää, joka on minun kanssani tässä hetkessä. Minä saan kiittää siitä, että Jeesus, sinä olet vapahtaja hänen elämässään. Sinä haluat tehdä hänen elämänsä sellaiseksi, että hän kokee oman arvonsa. Hän saa kokea, mitä on Jumala sinun armo. Mä tahdon siunata kaikkia niitä ihmisiä, joita hänen elämä koskettaa. Herra, mä tahdon siunata tästä hetkestä aivan sinne asti, kun sinä täällä maan päällä hänen elämään on päiviä suonut. Siunaa häntä, vahvista häntä, rohkaise hänen joulun aikaansa. Ja erityisesti siunaan häntä, jolle tämä joulun aika on jotenkin vaikea aika. On ehkä ollut menetyksiä, on ollut ehkä jotain tosi vaikeaa, kipeää perheessä. Kiitos, että sinä siunaat erityisesti sitä ystävää tällä hetkellä. Kiitos Jeesus, että sinun rakkaus riittää yksinäisimpäänkin tupaan, pimeimpäänkin sydämeen. Sinä olet Jeesus valo ja mä rukoilen, että se valo saa saavuttaa ystäväni oman elämän ja hänen läheistensä elämän ja koko hänen joulun aikansa. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä tätä pyydän. Aamen. Ja tahdon toivottaa sinulle oikein siunattua ja armorikasta joulun aikaa. Hei vaan.